päälle. Ja nyt niitä helvetin hyviä juttuja. Lähtiköhän se päälle? Kyllä joku ääni sitä kuuluu. Joo, viissakka. Punainen vilikkuu sille. Joo. Joka video alkaa silleen, että lähtiköhän se päälle. Joutuu editoimaan kaikkea vähän. Niin, puoli tuntia saada editoida hyviä juttuja. RTFM. Jos Pekka olisi ollut tässä, se olisi lankuttanut. Se olisi lankuttanut tuon tynnyrin päälle sillä. Eikö se olisi tynnyrin kiernyt ympäri? Joo, tuntuu mukavalta. Joo. Mut kyllä pitää olla vitun tyhmää porukka, että tälleen niinku höltässä lyödään maahan makaamaan ja jätkät vaan nauraskelee. Vitommonen kusia. Elääkö se aamu? Hiljaa nyt. Onko valmista? On mulla ainakin. Joo. Saako lähteä? Navy Seals. Niin tästä kaikki. Niin kaverit Hukka epäs ylös. Mitä? Vittu, reilu peli ei ampu. Mihin sä jätit muovipussin? Reisiväsko. Se vielä toinen. Vittu. Havuja perkele. Saatana. Nyt mulla ei tää kädestä.
Minut imettiin kuiviin. Minkä? Metsä poistuu käytöstä 10 sekunnin kuluttua! Ainakaan nyt on yksi juoksee tuolla ja toinen tässä. 3, 2, 1, 0! Metsä on poissa käytöstä! Jäikö ne sua sillä sinne? En minä tiedä. Mitä tuo? Eikö nää taitaa olla molemmat siis tippuneet? Mm. Eikö Kalle oo sinne vielä takana? Ja Jarmonkin ääni kuuluu. Eikö tuollakin? Ja karkuun. Sieltäkin Kallella on taas kunnia. Käykö Kalle kahtoo, onko siinä liinaa taas? Kalle on taas niinku hakenut kaiken. Mitä vittua? Heitteli jo ylimääräiset pois. Mullakin oli vähän tyhjä arpo. Mä sain ton sähköklokkiin, ei siltä tullut mitään kuulia. Olitko siellä tuolla hallissa? Tuolla sisällä. Niin. Nyt kun mä heitin granaatilla sinua, niin se osui siihen oven karviin. Mä kuulin, mä olin... Vittu. Mulla oli 2 naattia, mulla oli molemmat oli... Mä en muista kumpi oli kumpi. Nyt ne alkaa sokkaa reppiä. Liikaa tavaraa. Pelialue rajoittuu Kairan koppiin tien puolelta minuutin päästä. Kaikista aseista niin vemppu. Noniin. Se oli taas aika hyvä. Siis Vempoks helvetin hyvä. Oi. Aika hieno. Kun on arvo. Pelialue rajoittuu Kairan koppiin tien puolelta puolen minuutin päästä. Epäilyn välikysymys. Varo, nyt lentää. Mikä? Ei vittu. Pelialue rajoittuu Kairan koppiin 5, 4, 3, Ai. Vittu miten hyvä. Oli itse varmaan kun laittaa tonne ja lähtee juoksemaan. Miten meni oma? Onneksi se on videolla. Nyt oli vaan tuo yksi laukkaus 100 pari ja Lulli on tullut häkeä siellä reiteen. Vittu sillä granaatilla meittiin. Ottais ketään muuta enää pelissä? Ei jumala. Vittu, että oli toivo heräs, kun kaivo kanssa. Ei jumala, ties. Ensimmäinen laukaus lähtee. Ei muuta kuin reilata pelialueen. Pelialue rajoittuu navettaan 30 sekunnin päästä. Tää vetää kyllä ehkä toinen. Pelialue rajoittuu navettaan 15 sekunnin päästä. Pelialue on rajoitettu pelkkään navettaan. Asse-osia jääkaapissa. No miksi ei olisi? Sillä on asse-osia jääkaapissa.
Nyt siellä tapahtuu. Hyvää päivää. Redneck. Kyllä, kato se tuli ranchille. Tatukolkki kuuluu tänne asti. Mesturi se.